No niin, arvoisat YouTuben katsojat, niin kuin huomaatte, niin me pelataan tällä hetkellä pleikkarilla. Haluatko miljonääriksi peliä? Ja tää on, niin kuin huomaatte, niin tää on 2001 tehty. Eli tässä ei käytä euroja, vaan tässä käsitellään markkoja. Että älkää kommenteissa sitten ihmetkelkö, että miten ihmettä. Mutta pitemmittä puhetta, lähetetäänkö itse pelin pariin? Muakin alkaa vähän jännittää. Miljoona kiitosta. Kuva ja näkyy, mutta ei haittaa. Selvä. Kerro aluksi, moniko haluaa pelata? Tätä voi pelata yksistä, tätä voi kaksista, kolmesta ja neljästä, niin otetaan yksi, koska meitä on vain yksi. Mukana ovat siis vain sinä, minä ja tietokone. Voisitko antaa nimesi? Voisin, kun kerran nätisti pyysit. LL U T Oottakaa, tässä menee hetki. Näitä suuntanäppäimillä joutuu niinku allutee. Niin. Miljoona asti. Olet 15 kysymyksen päässä miljoonasta, ja jos olet valmis pelaamaan, tutustu tähän 500 markan arvoiseen kysymykseen. Mitä suomalaiset valaavat uuden vuoden aattona? Sokkelia, tinoja, patsaita vai saviruppuja? Ne on tinoja. Ihan varmasti on. Olet sitä mieltä, että se on B? Vastasit oikein. Voitit 500 markkaa. Katsoppa tätä. Se on 1000 markan arvoinen. Mikä on veren kiehumispiste normaalipaineessa? Olisi 85 102 vai 100? Kaikki kolme olin. Aina toi perkeleen lehtinen puhupäin. Lukitaanko vastaus? Vastauksesi on 1000 markan arvoinen. Näin allutee hoitaa rahaa. Nyt on jo 1000 markkaa. Toistaiseksi menee hyvin. Katsopa tätä 2500 markan kysymystä. Tästä tulee tosi pitkä video. Mikä seuraavista ei ole pienveneen osa? Pinna, peräsin, poljin. Sillä sinulla on vielä kaikki kolme. Poljin parras. 50-50, kilalle kaverille. Tai kysy katsomolta. Mä olisin aivan varma, että se olisi toi poljin, eli C. Kokeillaan sitä. Oletko tyytyväinen vastaukseesi? On aivan varma. Se oli oikea vastaus. Sinulla on 2500 markkaa. Vuorossa on neljäs kysymys 15. Olet pärjännyt hyvin, joten älä hätäile. Katsohan tätä 5000 markan arvoista kysymystä. Mikä seuraavista ei ole sokeria? Rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki kolme oljenkortta. 50-50, kilavan. Olisiko kloriitti mitä? Miksi olisi kloriitti? Kun vastaus on lukittu, sitä ei voi enää muuttaa. Lukitaan vastauksen.
Sinulla on nyt 5 000. Yes. 5 000. Kuka seuraavista popmuusikoista ei voi lukea tavallista sanomalehtiä? John Bon Jovi, Dave Grohl, Bob Dylan vai Steve Wonder? Voisit vielä joutua lähtemään. Tappavan helppo kysymys. Mieti rauhassa. Steve Wonder. Oletko tyytyväinen vastaukseesi? Koska se on sokea ja se ei pysty lukemaan. Varmistit juuri itsellesi 10 000 markkaa. Hyvin vastattu. Ja tuo 10 000 markkaa tienattu. Voi loistavaa. Loistavaa. Onneksi olkoon. Saat kaikessa tapauksessa pitää 10 000 markkaa. Tässä on 15 000 markan arvoinen 6. kysymys. Mikä seurasta pidetään hyvän onnen vertauskuvana? Uutta sukkaa, uutta kenkää, vanhaa sukkaa. No ei, samperi viekö. Nyt minä kyllä joutun käyttämään jonkun. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki... Kysytäänpäs meidän ihanalta yleisöltä. Päätit kysyä katsomolta. Jos katsomo on valmis, voitte äänestää nyt. C tuntuu olevan suosiossa. Yksi on selvästi ylitse muiden. Kai suo sitä vanhaa kenkää. Vai luotetaanko? Luotetaan. Vastaus on lukittu, sitä ei voi enää muuttaa. Lukitaanko vastaus? Voitit juuri 15 000 markkaa. 15 000 markkaa tienattu. Hyvin menee. Sinulla on 15 000 markkaa. Tutustupa 30 000 markan kysymykseen. Mitkä otukset loikkivat ympäri Teletappimaata? Kengurut, mymmelit, nuunuut vai jänikset? Aivan varma kaikki tietävät, jopa vauvatkin. Kuten lapsukaiset, jopa 2-vuotiaat, jänikset. D. Lukitaanko vastaus? Aivan varmasti se on oikein. Voitit juuri 30 000 markkaa. Kysymys 8 on vuorossa. 50 000 markkaa. Älä hätäile. Sinun ei ole pakko vastata, jos et halua. Kysymys kuuluu näin. Jatkuu ensi jaksossa.